Se on lavaa, mutta se on meidän aulikaattori. Ja se on vihreä. Tiedättekö mikä niminen tämä se on? Näin iso. Näin iso suu. Ja vihreä kala. Se on nimeltään hauki. Toista kärjy on perässä, niin hauki on kala. Sanotaan uudestaan, hauki on kala. Hauki on kala. Hyvä. No niin, tämä lauteen on hauliasta. Anna tuomaan. Täällä on joku hiili käynyt säätää sitä. Thank you.
fanfaarien. Ja sehän lähtee siitä, että me kokeillaan, että miten ne meidän kädet toimii yhteen. Onko kädet tallella? Voitte ottaa kädet mukaan. Nimittäin tänään on juhlapäivä. Tänään on.